Mun tutkimusaihe on erilaisten kieliteknologisten työkalujen kehittäminen ja soveltaminen nuolenpäätekstien digitointiin ja tulkintaan. Tämä tutkimusaihe kiehtoo mua, koska siinä on mahdollista yhdistää uusimpia tietojenkäsittelytieteen ja kieliteknologian menetelmiä maailman vanhimpien säilyneiden tekstien analyysiin. Tässä on oikeastaan kaksi toisistaan erillistä tutkimusaihetta ja haastetta. Ensimmäinen näistä koskee niiden noin 500 000 löydetyn savitallun digitoimista, eli esittämistä sellaisessa tietokoneistossa muodossa, jossa niitä on mahdollisimman helppoa ja tehokasta tutkia. Tietysti tämmöinen prosessi voidaan aina tehdä käsin, mutta mua henkilökohtaisesti kiehtoo se, kuinka tätä prosessia voidaan automatisoida niin pitkälle kuin mahdollista. Näiden tekstien digitoinnissa ei riitä pelkästään se, että ne esitetään sellaisinaan jossain tietokannassa, koska nuolenpääkirjoitus ja nämä kielet itsessään on kieliopillisesti melko monimutkaisia. Yksittäinen sana voi teoriassa esiintyä sadoissa tai jopa tuhansissa eri muodoissa, joista jokainen voidaan lisäksi kirjoittaa monella eri tavalla. Näin siis tarvitaan erilaisia automaattisia menetelmiä ja algoritmeja, joilla voidaan nähdä tämän kirjoitusjärjestelmän ja kieliopin monimuotoisuuden läpi. Ja ennen tätä niinkään yksinkertaista asiaa, kun tietyn sanan hakemista näistä teksteistä ei voida kovin helposti tai ollenkaan tehdä. Toinen mielenkiintoinen tutkimusaihe on sitten se, miten näiden digitoitujen taulujen sisältöä voidaan analysoida tietokoneiden avulla. Perinteisesti assyriologiassahan tekstiä tutkitaan niin, että niitä ensin luetaan yksi kerrallaan ja vähitellen hahmotellaan se kokonaisuus, jonka ne tekstit muodostaa. Ja tähän voi kulua helposti vuosia tai jopa yksittäisen tutkijan koko elinikä ja ura. Tietokoneita käyttämällä tämä prosessi voidaan tarvittaessa kääntää ympäri. Eli voidaan ottaa vaikka 10 000 tekstiä ja analysoida ne kaikki yhtä aikaa ja luoda esimerkiksi tilastollisia ja koneoppimismenetelmiä hyödyntämällä erilaisia visualisointeja ja numerista dataa jostain tietystä piirteestä näissä teksteissä, vaikka tiettyjen sanojen käytöstä tai tuhansien ihmisten välisestä vuorovaikutuksesta jossain yhteisössä. Ja tämän datan perusteella sitten voidaan yrittää hahmottaa asioita suoraan laajemmalla skaalalla. Jos tässä datassa näkyy jotain mielenkiintoista, voidaan muutamalla klikkauksella löytää ne tekstit ja tekstikohdat, joiden pohjalle tämä havaittu ilmiö perustuu, ja tutkia niitä tarkemmin, ja jatkaa tutkimuksia juuri näiden eniten merkitsevien tekstien pohjalta.